ricossita. Sciocchilva. Sciocchilva. Loro da vuole del pale. Ahdistavaa. Ai mun vai. En mä tiennyt. Mitäs me tänään? No me ollaan ainakin taas ulkona ja mulla on ei nyt niin kauhean nätin näköisiä ilmapalloja. Koska tämän päivän ulkovideossa olisi ideana tehdä, mikä se haasteen nimi oli? En mä voi sitä sanoa. No kuitenkin samannäköisellä härpäkkeellä. Niin kuitenkin sellaisella, että YouTube ei hyväksy sitä härpäkettä, niin siksi on ilmapallo. Joka muistuttaa sitä? Niin, muistuttaa, mutta ei kuitenkaan ole se ihan näin niin kuin YouTubelle tiedoksi. Mitä me tehdään? No idea olisi, ei mua niin viehättävä idea, koska kylmää vettä. Mutta idea olisi laittaa se niin kuin myssyks ja täyttää vedellä ja perseillä sen kanssa. Hidastuksella. Niin, eli ilmeisesti kunnes se... Niin koitaan laittaa sun päähän. No sen mä tiedän, että tää suu aukko ei venyt tän enempää. Joten mun pitää leikata sitä. Koitaan. Eli suu aukko venyy vaan näin vähän. Laita eli täällä päähän. Sais niinku vaan... Ei mitään. Jos me leikata? No se olisi ainut järkevä, pitää saada tää venyvä osuus. Pitää saada niin, että sen saa mahtumaan ja venytettyä ja tää aurinko ei oo mun puolella tänään yhtään. Eli mä löysin vähän paremman spotin, niin mä pystyn katsomaan ylöspäin ilman, että silmät on kiinni, koska toi aurinko on aika huusee. Mutta mä leikkaan nyt heti tästä, kun tää levennys alkaa. Eikö se aika paljon? Olis pitää leikata tämän päälle? Ei, tää koko kaula pitää leikata pois. Okei, nytkö pitäis mahtua? No siis en mä tiedä. Ehkä joo. Kyllä se venyy enemmän, mutta en mä usko, että tää siltikään mahtuu. Koitan laittaa aika aloitus. Se on vähän niinku uimahattu. Kyllä se itseasiassa menee, mutta on aika kovalla työllä. Ei se kyllä mene. Eli epäonnistunut koitos numero 1. Se halkesi. Ei saatu päähän. Ja sitten mä koitin leikata avistuksen vähemmän tää kaulaa. No, se ei vain veny. Meidän pitää koittaa. Joten mä otan kameran nyt sillä aikaa pois. Niin, koska sun pitää auttaa ja meillä ei ole kameran jalkaa mukana. Rikos sitä. Pitäis mun selittää nyt seuraavaan vai selität sä? Hei, sä rikoit sen! Oh my god! Älä liiku nyt! Elikkä seuraavaksi me täytetään sen vedellä. Se on kylmää. Se on kylmää. Torona on laitellut päälle. Vesi on nyt päällä. Mut ei tää kyllä tästä kohas. Sä lousit sen. Ahdistavaa. Ai mun vai. En mä tienny. Ai kato. No. Peki! Kerro vähän MP ekasta koitoskesta. Se on ahdistavaa siinä, että kun se rupee täyttymään, vaikka se antaa sitä tilaa, niin sit se rupee yhtäkkiä vuotamaan täältä. Ja kun sä hengität, niin se menee suuhun se vesi. Sit on se... Miks sä hengät nenällä? Mun nenä on siellä. Thank you.
Miltä tuntuu? No siis, tänään oli harvinaisen huono päivä sään suhteen, koska täällä on ihan sairaan kylmä ja vaihan märkeä. Mutta oli ihan nice. Toivottavasti tykkäsitte, muistakaa painaa sitä motia, koska tuo oli ahdistavaa. Tuntuuko se, että sä olit akvaariossa? Tai niinku pallokala? Ei semmonen kultakala. Se on pikku. Se tuntui kulho. Siltä, että mä olisin ollut kulhossa, tunkenut pään sinne ja pitänyt näin. Eli sanoisin, että en suosittele koittamaan, te ette saa siitä mitään irti. Me koitettiin, jottei muiden tarvitse koittaa. Mä koitin ja uhrasin itseni. Mä oon videota ahdistaa ahtaat paikat. Toi oli ahdas paikka. Toi oli märkä paikka. Se oli pinkeä ahdas ja siellä oli vettä. Mikä sen pahempaa? Sä et näe mitään. Sä tunnet vaan, kun se vesi tulee, ja sit oot silleen Mitä sä sanoit? Sä sanoit, että se muistutti vesikidutusta. No joo, se oli kidutusta. Joten se moti pystyyn, koska se oli täyttä tuskaa. En tee enää ikinä. Vesi-ilmapalloleikki numero 2 tältä kesältä. Done. Siis kyllä mä vesi-ilmapalloleikkiä, mutta ei tuota. Nevä. Se on vesi-ilmapallo. No joo, mut ei enää vähän. Put.